Hei kaikki, täällä on Tiikerkuus 78. Joo, pikkusen laki. No niin, jopa helpotti. Vaihdan tästä skinniä. Katsokaa. Vähän aikaa sitten tuli koulusta, aina tunti sitten. Joku tartsa. Värkätään strappiin kanssa. Hupla, hupla. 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 Ensi videossa saatan ottaa tuon minun yhden kaverini mukaan, kun minä teen Pro-pilkistä videon. Niin sen saatan ottaa hänen siihen mukaan. Älkääpä siitä. Sitten, että kuka siellä kyykki ja kuka on siinä mukana. Älä pelkää, en minä mitään sulle tee. Kuole, kuole, kuole. Ai! Rakkaa lapiolla minua. Vai? Kuka tartsari? Adios. Mulla ei ole oikeastaan mitään aihetta, mitä minä näissä videossa teen. Mutta ensi kerralla mulla kyllä varmaan on aihe. Nämä 3 alakuvideota on kyllä ollut tämmöisiä värkkäysvideoita, joissa ei oikein tehdä mitään. Esitellään tätä maailmaa. Täällä pitäisi vissi olla creepereitä. Ainakin viime kerralla kun kävin pelaamassa, niin tuolla sisällä oli zombie and creeper! Täällä kuuluu spider. Mutta missä? Varmaan tuolla. Ai niin joo, zombien tappamisessa menee nyrkillä niin Jeesuksen kauan. Oh! Joku on taas sen griffannut. No kummako näitä ei ole viety? Oi jee. Mun käsi on vahva. Terästää. En nyt vastaa, kun Skypessä soittaa joku. Tai no, joku Maikkeli. Te varmaan tiedättekin hänet. Hänen omista videoistaan.
Dodi. Siellä. Ja smoltti pois samalla keikalla. Tosin näette, no ottakaa, me katson nopeasti tuolla Skype. Noniin, nyt on. Kalat tuonne, nämä tänne. Joo, tämä oli taas tämmönen lyhkänen video. Kyllä tykäkkää ja jos ette tykänneet, niin painakaa peukku alaspäin. Jos tykkäsitte, niin painakaa peukku ylöspäin. Hei hei!